Olen Eikka Alatalo, Salo Sirkusfestivaalin johtaja. Ja tervetuloa Salo Sirkusfestivaalille! Sirkustaiteilija ja muusikko kaiken lisäksi. Joo, eli ollaan Salo Sirkusfestivaaleilla ja Salon kaupungissa, Salon keskustassa nyt tällä hetkellä. Ja meillä on aina perinteisesti sitten tuossa Salon torilla tapahtuu sitten kaikille kansalle ilmasto-ohjelmaa. Ja yleensä on ollut myös sirkustyöpajoja, eli koko perheen työpaja tuolla puistossa, missä pääsee sitten kokeilemaan ja ehkä innostumaan sitten sirkusharrastuksesta. Ja ammattilaisille on myös järjestetty työpajoja sitten milloin mistäkin aiheesta, että on ollut tanssiakrobatia työpajaa ja pari akrobatiaa. Ilmaisen ohjelman lisäksi on sitten teatteriohjelmaa, eli teatterilavalla sitten sirkusesityksiä, musiikkia. Eli ollaan niin kuin haluttu, että se on laajemminkin esittävän taiteen tapahtuma, ei pelkästään sirkusta. Ja mitä se sirkus sitten on? Kuka tietää, mitä on sirkus? Mennään aika syvälle, mutta meillä on aika sillain avoin käsitys siitä, että onko sitten nykysirkusta perinteistä sirkusta. No meillä on sirkusteltta ja sirkusteltta nyt, missä on moderni kiertävä sirkus. Ja hyvin monenlaisia esityksiä on. Vuonna 2023 Salon sirkusfestivaaleilla on esiintynyt. No, ensimmäisenä tietysti Cirque du Soleil. Cirque du Soleilin vierailu on suunniteltu nyt tässä jo 2 vuotta ja viime vuonna se ei päässyt toteutumaan, mutta nyt saatiin sitten tämä uusi tuotanto, Beauties-esitys. Ja se on niinku se, he on pääesiintyjä. Sitten tänään torilla esiinnyin itse motorsirkuksella. Siellä oli toinen pakettiautosirkus, joka nyt sateen takia joutui perumaan sitten sen pakettiauto-osuuden, mutta ja vipulauta-osuuden. Paul Emmanuel, joka sitten valmistautuu nyt täällä ravintola Musinessa esittämään ranskalaisia chansoneita ja elektronista musiikkia. Sitten meillä on tässä 2 Work in Progress -näytöstä ollut. Eli Blind Cat Companyn Vihdy oli tuossa torilla ja oli oikein viihdyttävä setti. Ja sitten on tämmönen Salon Sirkus Konkari oikeastaan jo, joka on esiintynyt aikaisemmin jo, mutta nyt tulee uuden shown kanssa sitten. Tai lyhyempi tämmönen kabaret-tyyppinen numero. Simon Granit Osvenak, tanssiakrobaatti Ruotsista. Ehkä voisi ajatella, että Salon sirkusfestivaaleilla on semmoinen sirkuksen monimuotoisuus nähtävillä. Että on haluttu, että on nimenomaan torilla on kaikille avointa sirkusta ja katusirkusta. Se on ainakin semmoinen, mitä haluaisi, että Suomessa olisi enemmänkin katutaidetta. Niin, huomasin ja ajattelin jotenkin, että Suomessa ei ole ihan hirveästi kuitenkaan sirkusfestivaaleja. Että tilaa niin kuin tämmöiselle tapahtumalle ja tilausta varmaan oli. Eli Suomessa ei ollut tarpeeksi näitä tapahtumia. Ja sitten kun olin käynyt ulkomailla katsomassa, että minkälainen meininki siellä on ja minkälaisia tapahtumia järjestetään, niin halusin tuoda jotain vastaavaa sitten tänne. Ja
kans, jos katsotaan historiankirjoihin, niin ehkä niitä tapahtumia on aikaisemmin ollut. Ja sitten se perinne on vähän kuihtunut. Haluaisi niinku herättää sitä sit henkiä. Katutaidetta ja varieteemeininkiä. Mutta niin kuin voin sanoa yleisesti, mitä jää käteen aina festivaaleista, niin on se, että ihmiset tapaa toisiaan ja pääsee viettämään iloisen päivän rakkaimpien kanssa, niin kuin perheen kanssa, ystävien kanssa. Ja sitten tapaamaan myös niin kuin uusia tuttavuuksia. Et se on ehkä näissä festivaaleissa paras juttu. Tämän esityksen nimi on Motor Sirkus ja minä olen Heikka Alatalo. Tervetuloa Salo Sirkus -festivaaleille! No niin. Hei, meitähän ei pieni sade haittaa. Emmehän ole sokerista. Niin, miksi kannattaa tulla Salo Sirkus -festivaaleille? Niin. No totta kai nauttimaan sirkustaiteesta, mutta nauttimaan myös yhdessäolosta ja hyvistä kavereista ja ystävistä. Tai sitten tulla perheen kanssa nauttimaan. Eli se yhdessäolo.